mä neuvon teille nyt videon avulla, miten me ollaan lähdetty rauhoittumista opettamaan molemmille koirille. Ja siis tärkeintä on se mielen tila, eikä pelkästään se, että koira osaa teknisesti sen liikkeen. Eli mä oon ottanut molemmille sen, että ne makaa ja laittaa pään ihan maahan kokonaan. Yleensä mä oon ottanut tässä aluksi ihan olohuone, keittiö, joku tuttu paikka ja sitten ihan tosi vähän häiriöä aluksi. Et mä en ole lähtenyt ollenkaan ottamaan sitä käskyä siihen vielä niin kun aluksi opetan sitä liikettä ja sitä mielentilaa. Eli ihan voi istua vaikka itse sohvalle ja pyytää sen koiran siihen johonkin olkkarin matolle ja lähteä vaan odottamaan sitä, että se tarjoaa vähän sellaista rennompaa asentoa. Ja sitten jos vaan on napsuttimelle opetettu koira, niin tää on tosi helppo lähteä siitä seippaamaan sitä haluttua mielentilaa. Kamu nyt nukkuu tässä saman tien, kun se tietää vähän, että tässä ehkä tehdään näitä rauhoittumisjuttuja. Ja sitten pikkuhiljaa vaan häiriöä, kun se koira tietää, mitä sitä vaaditaan. Ja käskysanankin otan vasta sitten, kun se tietää niin kun tarjota sitä tiettyä mielentilaa ja liikettä. Ja sitten toinen, mikä on ollut haaste meillä, varsinkin Rokin kanssa, se, että se alkaa piippaamaan tässä, niin en ikinä palkkaa silloin. Silloin, jos se on vielä niin kun, tavallaan tekee teknisesti sitä liikettä, mutta ei pysty mieleltään rauhoittumaan. Ja Kamulla se on ollut toi häntä, että se on niin innoissaan kaikesta, esimerkiksi jos mä otan vaikka puhetta tähän mukaan ja sitten vielä liikun, niin sitten sillä vaan häntä vispaa sitten kuitenkin. Että sen mä ootan aina, että se loppuu. Eli tosissaan voi käyttää, siis jos koira on vaan yhtään niin kuin ruoasta palkkautuva, niin ruoka olisi tässä paras palkka aluksi, koska just että me haetaan sitä mielentilaa, että se on rento ja rauhallinen, kestää hyvin häiriö tässä myös, niin kuin esimerkiksi vaikka treeneissä voi ottaa näitä välillä, niin sen takia ruoka on hyvä, koska se rauhoittaa myös samalla. Kamu. Käy. Noin, mä ootan just sen, että mulla on jo se käskysana ja mä ootan, että se koira rentoutuu tuohon. No niin, aloitetaan nyt sitten siitä, että mä näytän teille, miten mä oon lähtenyt opettamaan tätä rauhoittumista. Eli jos nyt ajateltaisiin tämä tilanne sillä tavalla, että tämä olisi ihan uusi juttu meille, niin ottaisin tämän rauhallisen ympäristön tosissaan tähän. Ja sitten vois vaikka pyytää koiran ihan maahan tuohon. Sitten mulla on sille palkkaa. Kannattaa käyttää aluksi niin kuin tosi hyviä herkkuja, vaikka jotain broilerin sydäntä tai mikä nyt sattuu olemaan koiralle semmoinen niin kuin hyvin motivoiva juttu. Mutta älkää tehkö siitä palkasta mitenkään kauhean, niin kuin, että hei, mulla on täällä nyt tätä namia. Tavallaan niin kuin, ootte rauhallisia siinä, että vaikka se koira vähän kerjää ja tarjoaa vaikka kontaktia tai jotakin, niin jätätte huomiotta sen ja ootatte vaan, että se kävisi siihen nätisti. Ja jos ei tapahdu mitään, nyt voisi tommosesti jo palkata siis, että se pikkasen niin kuin katsoo alaspäin ja näin. Jos olette sitä mieltä, että otatte rauhoittumis niin kuin siihen asennoksella sen, niin kuin, että koira painaa pään maahan. Noin, taitava. Hyvä. Ja sitten heti jos se alkaa tarjoamaan, niin naksuttelette vaan putkeen. Noin, taitava. Ja siksi mä heitän nyt vähän edemmäs näitä nameja, koska haluan tehdä vähän haasteellisemman siitä. Noin, hienosti. Ja jos oikein tolle huokasee, niin super hieno juttu. Yes, hyvin. Ja aluksi ei kannata siis kiihdyttää sitä koiraa sillä, että palkatessa käytätte omaa ääntä. Et voitte tehdä ihan niin, että se on vaan naks ja sit vaan pelkkä palkka. Et mä oon tehnyt sen verran
näiden koirien kanssa jo tätä, että mä pystyn jo pikkasen niin kuin vaikeuttamaan sitä hommaa. Noin, taitava! Yes! Hyvin! Eli tässä taas se, että vaikka se vähän on noin, että onko mä nyt, mitäs mun pitikään tehdä silleen, se tarjoaa sitä, että se ottaa kontaktia, niin mä en anna vihjettä enkä niin kuin auta sitä, koska se on ihan paras, että se pääsisi itse oivaltamaan sen, että nyt oltiin tekemässä tätä ja tarjois. Koska sitten kun tätä on tarpeeksi tehnyt ja otetaan se kiihdyttäminen tähän mukaan, että se koira pystyy niin kuin kiihtyneestä mielentilasta myös rauhoittumaan, niin silloin on tosi tärkeää, että se osaisi jo niin kuin tarjotakin vaikka sitä, että se ymmärtää, että nyt on niin kuin kiihdyttävä tilanne, niin se tarjoisi, että tällä mä varmasti saan palkan. Ja niin kuin tämä on se juttu, mitä haetaan. Et rauhoittumisharjoitukset on ainakin meille sellainen työkalu tämmöisten aktiivisten koirien kanssa siihen, että sitten olisi helpompi niitä hallita. Hienosti. Noin. Esimerkiksi nyt tässä oli taas tätä tällaista selitystä, niin Kamu oli sitä mieltä, että no hän voi tässä haistella vähän ja näin. Että en mä vaadi niitä silleen, että ne olisi siinä koko ajan ja tälleen. Mut sitten, että ihan pienillä elkeillä ne ymmärtää, että tästä saikin se palkan. Noin. Ja sitten voin näyttää sen, että kun te olette siinä vaiheessa, että te pystytte istumaan siellä sohvalla ja koira tietää, mitä siltä vaaditaan. Ja on vaikka se vihjesana, että mulla se on käy. Tai sitten voi ottaa vaikka että maate tai joku sellainen rauhoittava. Ei tarvitse olla mitenkään tuttu koiralle. Niin siinä vaiheessa voidaan ottaa vähän häiriöä mukaan. Että sä omilla elkeillä ja liikkeillä voit niin kuin, ottaa itse siihen häiriöön ennen kuin otat mitään leluja tai palloja tai muuta. Et pientä liikettä ja tämä puhe esimerkiksi on Kamulle niinku suurin häiriö kanssa, koska sen häntä se joka alkaa yleensä liikkumaan saman tien. Käy. Nyt mä voin tässä ottaa vähän tällaisia liikkeitä itse, se pikkasen reagoi, mutta kuitenkin se niinku on ihan täysin rauhallisessa mielentilassa ja sille on toi naksutus se, mikä vapauttaa sen. No, taitavaa. Nyt mä testaan sitä, että jos mä voin vähän koskea siihen samalla maahan. Käy. Hyvä. Ja siis just toi, että jos ne reagoi siihen liikkeeseen, niin voi toistaa käskyn tai sitten odottaa vaan, että se koira reagoi siihen niin, että hän ymmärtää, että ai niin, tässä oltiin tekemässä tätä. Esimerkiksi nyt, kun se nostaa pään, mä joko odotan hetken. Hienosti. Hyvin. Näin just, että se oivaltas itse. Hyvin. Itse sen, että ai niin, tää oli tää. Näin. Eli tosissaan nyt otetaan niitä häiriöitä pikkuhiljaa sitten mukaan tähän. Eli ensin vaikka liikettä näin, että se kestää sen. Ja nyt mä en palkkaa sitä, koska koira liikkuu itse. Noin. Ja nyt sitten taas kesti sen häiriön ihan hyvin. Ja tätä voi käyttää esimerkiksi niissä tilanteissa, kun ollaan lähdössä vaikka ulos. Niin sulla voi olla se hihna, joka on häiriö sille koiralle. Tai sitten tullaan ulkoa sisälle, jos on vaikka oma kotitalo tai joku takapiha, missä koirat käy. Et monesti meillä ainakin on aina ralli sitten siinä tilanteessa, kun on näitä tällaisia tekijöitä, jotka niin kun on innostavia. Niin niissä tilanteissa on niin huippua, kun sulla on sellainen työkalu, millä sä pystyt sen koiran mielentilan rauhoittamaan. Hyvä. Ja sitten just se, että ei kannata tehdä liikaa niin, että se namikin tulee ihan joku tarjottimella, vaan et heittää sitä välillä etemmäs. Käy.
sillä tosissaan saa sitten vähän sitä koiraa niin kuin rentoutumaan, että se käy vähän nappulaa etsimässä jostakin, se saa aktivoitua nenään käyttöön siinä samalla, jos vaikka nurmikolla harjoittelisi tätä. Ja sitten tavallaan se palkka, siinäkin otetaan pikkasen sitä viettiä sieltä mukaan, kun se palkka lentää ja se, vaikka se onkin ruokaa, niin se on vähän sellainen tilanne, että tonne se meni ja koira pääsee siinä pikkasen purkamaan sitä, koska tämä on oikeasti aika raskasta, kun miettii, että varsinkin sellainen vilkas koira, joka helposti käy kierroksilla, niin joutuukin nyt keskittymään ja sillä olisi hirveästi niitä juttuja, mitä se haluaisi tehdä ja näin, että Rokilla ainakin on sitä, että se välillä on ihan, että sen on vaikea päästä siihen mielentilaan, että nyt rauhoitutaan, jos se on jo kiihtynyt. Käy. Hienoa. Hyvä. Noin, taitavaa. Istu. Sitten mulla on ollut täällä aina sitten vähän jotakin häiriöjuttuja, mitä on ottanut sitten jossakin vaiheessa, kun se koira kestää sen. Että aluksi vaikka on paljon tehnyt näitä, niin kannattaa muistutella mieleen, että tekee ensin ihan vaan muutaman harjoitteen ilman sitä, että nostaa heti vaatimustasoa. Niin meillä on ollut sitten niin, että otetaan palloja ja jotakin leluja tähän sitten mukaan, että tennispallo on niinku semmoinen, mitä mä oon saattanut pompotella tai heitellä tässä vähän. Ja sitten palkkaan sen koiran kuitenkin ruualla, että en anna sen kiihtyä tässä kuitenkaan niinku ihan lelulle asti. Et ulkona teen niitä, että ne pääsee sitten patukalla repimään tai muuta. Mut sisällä en halua, että ne riekkuu niin paljon.